Tervehdys kaikki alustatalouden datan hyödyntämisen ystävät. Olen professori Marko Seppänen Tampereen yliopistosta, toimin tietojohtamisen yksikössä ja teollisuustalouden professorina. Ja olen jonkun aikaa jo tutkinut ja perehtynyt tähän alustatalouden maailmaan ja tässä koitan seuraavan parin 30 minuutin aikana sitten briefata teille siitä, että mitä alustatalous on, mikä muuttuu alusta- ja datatalouden myötä ja minkä takia tämmöinen muutos tapahtuu. Ja lisäksi niin kuin sitten siitä näkökulmasta hiukan, että niin kuin mitä mahdollisuuksia alustatalouden ja datan hyödyntäminen sitä tarjoaa PK-yrityksille. Tämähän on semmoinen niin kuin aihealue, joka on tosi sanotaanko monisyinen ja monivaikutteinen. Ja tällä hetkellä tietysti aika paljon sellaista ihan niin kuin jargonia liittyy tähän, näin puhutaan näistä tämmöisistä käsitteistä, eikä välttämättä sitten kaikki tiedä aina, että no mitähän siinä täsmälleen ottaen tarkoitetaan, kun puhutaan alustataloudesta. Välillä on pilapiirroksia siitä, että alustatalous on tätä laivan rakentamista, että semmoisia aluksia, kun tässä tehdään. No alustataloudesta harvoin voi puhua varmaan niin kuin mainitsematta Amazonia. Se on semmoinen yritys, joka on viimeisen reilun 20 vuoden aikana kasvanut niin kuin globaaliksi talousjätiksi teknologiaa. Yritys, jos jokin, aloitti myymällä kirjoja meille ja nyt myydään jo monenlaista muutakin. Aika lailla päivälleen tästä hetkestä 3 vuotta sitten niin oli kova uutispommi siitä, että Amazon tulee Pohjoismaihin. Amazon perustaa Ruotsiin varaston ja rupeaa toimittamaan täällä näin tavaraa ja sitä kautta niin kuin paikalliset erilaiset kaupan alan yritykset sitten tulee kärsii ja logistiikkayhtiöt vapiskoot. Puhuttiin, että Suomen päättäjienkin täytyy tähän jotenkin reagoida, ei tosin tiedetty miten. Ja sitten esimerkiksi on käytetty vertauskuvina sitä, että, niin kun, että tämä on sitten semmoinen kylmää kyytiä kaikille ja tässä on opeteltava uimaan vähintäänkin speedot hankittava, jotta uinti onnistuu. No eihän se tietysti aina tapahdu ihan niin nopeasti kuin mitä odotetaan, ja nyt itse asiassa juurikin tässä 4.3.21, niin sitten tuli ensimmäinen tieto siitä, että Amazon avaa ensimmäisen kassattoman kauppansa Yhdysvaltain ulkopuolella. Tämä niin sanottu Amazon Go on ollut tällainen tapa, miten Amazon on sitten niin kuin reagoinut niin kuin siihen teknologian mahdollistamaan niin kuin uuden tyyppiseen kaupankäyntiin, eli sä voit mennä kauppaan, keräädä sieltä haluamaiset tavarat ja sitten poistua kaupasta, ja that's it. Kauppa tietää, mitä sieltä otit ja tietää, kuka olet ja sitä kautta niin kuin osaa sua myöskin laskuttaa. Mutta tätä on ollut siellä Amerikan mantereella, oliko vuosi sitten oli tieto, että 25 kauppaa on Amazon Golla ollut siellä. Niitä varmasti tänä päivänä ehkä enemmän pandemista huolimatta, mutta sitten nyt on sitten tämmöinen Amazon Fresh-nimellä sitten lanseerattu ensimmäinen Lontooseen. Tätähän täällä Suomessakin harjoitellaan ja kokeillaan tällä hetkellä teknologian niin kuin käyttöönottoa sitten muilla tavoilla, että tulee erilaisia itsepalvelupäätteitä ja lukulaitteita sitten, että jolla sitten samaa sitten niin kuin haetaan vähän kilpailukykyä sitten myös niin kuin vastatakseen tällaisiin jätteihin. No mitä muuta haasteita sitten tässä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu, niin voi ajatella, että valmistavalla teollisuudella on niin kuin tällaisia kysymyksiä edessä. Miten liitetään niin kuin omiin tuotteisiin esimerkiksi niin kuin aito saumaton palvelukokemus? Tiedetään, että palveluliiketoiminta on aika erityyppistä kuin ihan puhdas tuotepohjainen liiketoiminta tai valmistavan teollisuuden tehdä jotain murkuloita, traktoriperäkärryjä tai renkaita sinne tai jopa ehkä pelkkiä levypyöriä, niin se on niin kuin ihan oma juttunsa. Sitten kun siihen lisätään sitten huoltoliiketoimintaa, palveluliiketoimintaa, asiakkaan puolesta operointia, mitä se sitten onkin, niin nämä on niin kuin erityyppisiä, että se vaatii niin kuin uudenlaista osaamista. No sitten tosi mielenkiintoinen kysymys on tämä data, että mitä se tarkoittaa, että meillä on data, tämmöinen uusi arvonluonnollinen raaka-aine. Data, uusi öljy, öljyä jalostetaan, dataakin jalostetaan, mutta data on siitä jännittävä jalostuskohde, että se ei sitä vähene, kun sitä käytetään, ja sen arvo siitä käytöstä jopa niin kuin lähtee kasvamaan, eli mitä enemmän käytät, sen arvokkaampaa se on. Ja tämä on itse asiassa pikkasen niin kuin käänteinen verrattuna kaikkiin muihin raaka-aineisiin, mitä meillä on. Tämä kannattaa niin kuin muistaa, kun
yrittää ymmärtää sitä, että mitä tämä data meille mahdollistaa. No sitten meillä on tämä systeemi. Me voidaan yhdistellä näitä erilaisia kokonaisratkaisuja. Tulee siis koneita, laitteita, palveluita, kommunikaatiokyvykkyyksiä, reaaliaikaista seurantaa, tiedonkeruuta. Näistä syntyy mahdollisuus tehdä uudenlaista liiketoimintaa. Tällainen uuden tyyppinen liiketoiminta vaatii uuden tyyppistä bisneslogiikkaa, ymmärrystä siitä, että millaisia ne tuote- ja palvelukokonaisuudet sitten on, mikä siellä muuttuu siinä, mitä me on tähän asti tehty ja mitä nyt tehdään jatkossa. Datapohjaiset uudet liiketoimintamallit, mitä se data siellä sitten tarkoittaa, mistä sitä ansaintaa voi syntyä, ja sitten jopa jonkun verran tällaisia mahdollisuuksia ihan niin globaalisti skaalautuvaan liiketoimintaan. No vielä pari sanaa siitä datapohjaisesta innovaatiotoiminnasta. Tässä on muutamia huomioita meidän suht tuoreen raportin pohjalta, mitä tehtiin vastikään, että miten innovaatiotoiminta on muuttunut tämmöisten digitaaliteknologioiden myötä. Ja niin kuin nähdään, tämä muutos monella tavalla. Me nähdään, että siellä on erilaisia mahdollisuuksia muuttaa niitä tuotteita, prosesseja, innovaatiotoiminnan tarvittava data on erilaista, sen datan saatavuus on erilaista, me voidaan hyödyntää sitä vähän eri tavalla, riippuu hirveän paljon siitä, että kenen vinkkelistä asiaa katsotaan, minkä tyyppinen se meidän oma liiketoimintaympäristö on. No käyttöönoton olosuhteet vaihtelee, samalla ne kyvykkyydet, onko meillä itsellämme niitä kyvykkyyksiä, joudutaanko me hankkimaan niitä kyvykkyyksiä ostamalla, liittoutumalla, mahdollisesti rekryoimalla uusia osaajia, ei huono vaihtoehto sekään. Ja sitten meillä on tämä tämmöinen regulaatioympäristökysymys. Eli maittain vaihtelee aika paljonkin niin kuin datan jakamisen lainsäädäntö. Tästä on menossa EU-tasosta harmonisointia, yhteisiä ohjeistuksia, mutta niin kuin hyvin tiedetään, niin tällaiset ylikansalliset, kansainväliset operaatiot usein niin kuin on jossain määrin hitaita sitten etenemään. Voi kuitenkin sanoa, että 5 trendiä on yhteisiä kaikille aloille. Innovaatiotoiminta on kasvassa määrin datapohjasta, IoT:n käyttöönotto mahdollistaa sen, palvelut on tämmöisen innovaatiotoiminnan ytimessä, on ihan selvästi siirtymässä kohti palveluyhteiskuntaa myöskin siellä puolella, mitä on ehkä aiemmin ajateltu, että me ollaan valmistavia tai tuoteorientoituneita liiketoimintoja. Innovaatiosyklit nopeutuu. Paljon nopeammin pystytään, ehkä hiukan vähemmällä pääoman käytöllä pystytään niin kun ottaa käyttöön uusia innovaatioita. Nämä prosessit on yhteistyöhön perustuvia. Tarvitaan niin kun monen tyyppistä osaamista, puhutaan monialaisista tiimeistä, jotka sitten kehittää näitä uusia ratkaisuja. No, jos tätä koittaa nyt summeerata, niin mikä tämä kuvio oikein on, niin kysehän on siis ajattelutavan muutoksesta, ihan perustavaa laatua olevasta sellaisesta. Tämä on siis paradigman muutoksesta. Me on oltu tällaisessa tuotekeskeisessä ajattelussa operatiivista tehokkuutta painottaen. Sitten me on siirrytty tähän palvelukeskeiseen ajatteluun, monikanavaiseen asiakaskokemukseen. Tämä on edelleen läsnä, aivan välttämätön monessa liiketoiminnassa. Ja sitten täällä on tämä alustakeskeinen ajattelu, tämmöinen toimialojen disruptio, toimitusketjujen disruptio. Tosi moni osa-alue, jota me on aikaisemmin totuttu pitämään tämmöisenä niin kuin voisiko sanoa sitten välttämättömänä perinteisenä toimintatapana, niin tähän tuleekin nyt sitten muutos. Ja se muutos tulee monesti niin kuin ulkopuolelta, että ei tulekaan enää sitten toimialan sisältä. No missä nämä muutokset sitten näkyy? Niin nämä näkyy pitkälti siinä, että tämmöinen perinteinen ajatus siitä, että me tehdään tämmöistä putkimaista liiketoimintaa, jossa arvo syntyy transaktioissa siitä, että me oltiin tuottaja, rakennettiin joku tuote, sen jälkeen me pistetään se meidän toimitusketjussa etenemään ja sitten jossain kohdalla se tavoittaa sitten sen käyttäjänsä. Niin tämä on nyt muuntumassa sitten näiden alusten kautta siihen, että alustat mahdollistaa vuorovaikutuksen niiden käyttäjien kanssa ja arvo syntyy sen tuottajien ja kuluttajien yhteistyössä. Joten voi sanoa siis, että se osapuolten vuorovaikutus on keskeinen arvoa tuova mekanismi alustalla tapahtuvassa arvonluonnissa. No alustatalouden merkitys siis liiketoiminnalle on oikeastaan niin kuin tällainen, että
Että se ero on semmoista tuoteorientoituneesta strategiasta niin, että se edellyttää ulkoisen ekosysteemin tuottavan tämmöisiä täydentäviä tuote- ja palveluinnovaatioita. Ja sitten se luo sinne semmoisen niin kuin hyvän kehän voimistavan palautemekanismin alustan ja sen täydentävien osapuolten välillä. Ja se hieno asia tässä on, että se parhaimmillaan tuottaa tällaisen paljon suuremman innovaatiopotentiaalin ja kasvun kuin yksittäinen PK-yritys omin voimin kykenee aikaansaamaan. Alustat toimii välittäjinä. Sanotaan, että bisneksessä ollaksesi pitää tuntea joku, ja alusta on siinä joku silloin tällaisessa liiketoiminnassa. Tätä voi piirtää tämmöisen kaaviokuvan avulla, mikä tässä vasemmalla on, että on tällainen digitaalinen alusta, tämä tämmöinen sininen rinkula täällä, sitten siihen liittyy tuo alustajan omistaja tuossa alapuolella, ja alustajan omistaja on se, joka määrittää sen, että millä pelisäännöllä toimitaan. Mitä on ansainnan pelisäännöt? Apple aikanaan käyttänyt sitä 30% jää alustalle ja 70% liikevaihdosta menee suoraan sitten toimittajalle. Apple on myös määrittänyt niitä aineettomien oikeuksien säännöt, kuka vastaa IP-asioista, kuka vastaa käyttökokemuksesta, minkälainen sen pitää olla. Nämä tämmöiset voidaan niin kuin määritellä pitkälti tuolta alustajan omistajan näkökulmasta. Mutta sitten siellä on se toimittajapuoli tuolla vasemmalla, eli se tarjoaa sitä palvelua siellä alustan kautta. Tarjoaa palvelut, sovellukset, nämä on ne toimijat, jotka sen tekee. Sitten meillä on tuolla oikealla asiakkaat, tuotteiden ja palvelun käyttäjät. Kuka hyötyy siitä sovelluksesta, jonka sieltä alustan kautta voit hankkia? Helppo esimerkki monesti on ajatella tällaista applikaatiosovellusalustaa tai markkinapaikkaa. Kun teillä on Android tai Apple-puhelin, niin te menette sinne kauppaan ja käytte sieltä lataamassa palvelun, jonka joku toimittaja on sinne tarjonnut. Mut tosi monessa sitten tämmöisessä niin kuin B2B-ympäristössä me tarvitaan sitten joka tapauksessa rajapintojen tarjoajia. On erilaisia ohjelmistoja ja laitteita, joita tarvitaan niin kuin yhteistoiminnallisuuden varmistamiseksi. Että asiakkaat eivät voi pelkästään käyttää sitä toimittajan tuotetta, vaan tarvitaan esimerkiksi sitten vaikkapa jos te osaatte nyt telkkarin, niin sitten siihen tarvitaan sinne väliin kuitenkin valokuitua tai langatonta wifiä tai tämän tyyppisiä niin kuin palvelutarjoamisia. No, tässä on listattuna tänne oikeaan laitaan sitten kolme tämmöistä vaihtoehtoa, että miten alustayritys voi niin kuin ajatella. Eli sä voit olla tämmöisessä integraattorin roolissa, eli ne ulkoiset innovaatiotoimittajan ajatukset integroidaan osaksi myytävää lopputuotetta. Autoteollisuus toimii monesti tämmöisellä mallilla, että siellä on semmoinen integraattorirooli. Tuotemalli on sitten sitä, että innovaattori rakentaa sen alustan päälle jotain, myyntä itse eteenpäin. Mutta sitten ehkä se aidoin alustamainen toiminta on sitten nimenomaan tätä kaksipuolista alustamallia, jossa innovaattorit ja loppukäyttäjät on keskenään vuorovaikutuksessa, ja se alusta moderoi sitten tätä vuorovaikutusta. Eli tässä on tämmöisiä niin kuin kolmenlaisia vaihtoehtoja, joissa tuo alimainen on lähinnä näistä aidointa näistä. No, aivan keskeinen juttu sitten tämmöisessä alustan toiminnan ymmärtämisessä ja siinä, että no, mitä mahdollisuuksia se tarjoaa sitten omaa liiketoimintaan, on ymmärtää kahden tyyppistä vaikutusta. Toinen näistä on ydinvaikutus ja toinen on verkostovaikutus. Ja jäsenän tässä tämmöisen kuvan avulla tätä, eli ydinvuorovaikutus on sitä tärkeintä alustan mahdollistamaa vuorovaikutusta, jota ilman alustan toiminta ei olisi mahdollista. Ydinvuorovaikutus siis määrittelee, miksi alusta on olemassa ja mitä arvoa sen toiminta luo. Voidaan tunnistaa se niin kuin asia tai sisältö, eli se niin sanottu arvoyksikkö, joka mahdollistaa tämmöisen alustan välityksellä tapahtuvan arvonluonnin. Sitten on kysymys siitä, että kuka tämän arvoyksikön luo ja miten se luodaan, sekä kuka hyödyntää sitä ja miten sitä hyödynnetään. Ja nyt jos katsotaan pikkasen tuota oikealla olevaa kuvausta tästä näin, niin tässä näkyy tämä, että meillä on tässä kaksi rinkulaa. Täällä on tämä tuottajapuoli, aktiivisten tuottajien määrä, alustan arvotuottajille, alustan houkuttelevuuskäyttäjille, alustan käyttäjälukumäärä, alustan arvokäyttäjille ja alustan houkuttelevuustuottajille. Eli kaksi tuommoista niin kuin pyörivää rinkulaa siinä tuottajien ja käyttäjien kesken. Ja molempiin liittyy noin syötteet, tuolta on uusia tulijoita siellä. Ja tästä niin kuin nähdään sitten tämä, että
meillä täällä ydinvuorovaikutus tällaisessa kokonaisuudessa niin kuin syntyy siitä, että nämä käyttäjät ja tuottajat kykenevät toimimaan yhdessä ja luomaan arvoa, joka on molemmille osapuolille hyödyllistä. Ja tämä verkostovaikutus, joka tässä nyt sitten on piirrettynä noilla oransseilla nuolilla, niin on tuo epäsuora verkostovaikutus, ja sitten meillä on tässä tämä suora verkostovaikutus, joka on tuossa tuo semmoinen näiden rinkuloiden, eli tuo sininen ja sitten harmaa tuossa oikealla puolella oleva hyöty. Ja verkostovaikutus voidaan siis kiteyttää näin, että se tarkoittaa alusten käyttäjien määrän vaikutusta koettuun arvoon. Suora verkostovaikutus kuvaa yhden puolen toimijoiden määrän muutoksen aiheuttamaa muutosta saman puolen toimijoiden kokemaan arvoon. Eli mitä enemmän on tuottajia, sen isompi on se alustan arvo, se houkuttelevuus kasvaa, joka taas houkuttelee lisää tuottajia. Tämä on tämä, niin kuin, miten hyvän kehä tässä mielessä pyörii. Ja sitten meillä on epäsuora verkostovaikutus, eli se, että kun toisen puolen toimijoiden määrä kasvaa, niin se lisää sille toisellekin puolelle houkuttelevuutta. Eli silloin, kun sulla on paljon tuottajia, siellä on paljon tarjoamaa, mistä seuraa hyöty sitten siitä, että sulla voi olla niin kuin käyttäjänä sä saat, koet sitä olevan hyötyä, että sulla on paljon erilaisia vaihtoehtoja. Ja kun innovaatiot kilpailee keskenään, niin se usein tarkoittaa, että innovaatiosta tulee vähän parempia. Joten verkostovaikutukset voi olla siis toivottuun suuntaan arvon kokemusta vahvistavia, mutta ne voi myös olla heikentäviä. Eli jos on taas niin kuin liian paljon tarjontaa, niin sitten, että no mistä sä tiedät sitten käyttäjänä, että jos käytän edelleen applikaatiomaailmaa, niin sulla on se 17 munakello-sovellusta siellä olemassa, niin mistä tiedät, että mikä niistä on hyvä. Eli jonkunlainen karsintamalli pitäisi olla. Mutta tässä nyt sitten hyvin kiteytyssä muodossa niin kuin kaksi aivan keskeisintä elementtiä siitä, että mitä alustan toiminta edellyttää. Pitää pystyä ymmärtämään se ydinvuorovaikutus ja sitten mikä on se niin kuin, verkostovaikutus sitten. Ja tässä nyt esimerkki tämmöistä Kääriäinen et al. Hyvin tuoreesta raportista tällainen Airfas esimerkki. Airfas Oy on Combiworksin hienon innovaation synnyttämä yritys, jossa FAS tarkoittaa Factory as a Service, eli suomeksi sanottuna hyödynnetään vajaa käytöllä olevia tuotantoresursseja digitaalisen avustan avulla. Ja tässä keskellä näkyy toi sama, eli digitaalinen alusta toimitusketjun hallintaan ja tuotantokapasiteetin tarjoamiseen ja myyntiin. Tämän arvoyksikkö, eli jos katsotte tuosta oikealta ruudukkoa, niin näette siellä semmoisen, että tieto vapaasta tuotantokapasiteetista on se niin kuin keskeinen arvoalue elementti. Eli täältä tehtaiden puolelta pitää saada tieto siitä, että paljonko sitä vapaata tuotantokapasiteettia on, milloin sitä vapaata kapasiteettia on, kenellä sitä on. Ja alusta linkittää tämän sitten tähän asiakkaisiin, eli tämän toisen puolen toimijoihin, että millaisia tuotantotarpeita on. Koska pitäisi pystyä tuottamaan, mitä pitäisi pystyä tuottamaan, tarvitaanko arporausta, tarvitaanko hitsausta, minkälaista kapasiteettia ollaan vailla. Ja nämä kaksi pystytään linkittämään tuon alustan kautta. Usein tämä edellyttää jonkinlaisia rahoittajaosapuolia, jollakin pitää olla ehkä siinä niin kuin jonkun verran pääomaa kiinni, sen takia, että täällä on erikseen tuo rahoitusosapuoli. Eli tässä on kolmenlaisia osapuolia tällä alustalla. Ja sitten se alusta ekosysteemin koordinointi, omistajuus, kehittäminen on tämän Airfas-yhtiön leipää sitten, eli heidän vastuullaan on huolehtia näistä asioista. Aivan keskeistä tällaisessakin on niin kuin hyvä käyttäjäkokemus, se, että näiden tietojen saatavuus kaikkiin suuntiin pitää olla kunnossa, se, että minkälainen se sovellus on, millaiset apirajapinnat siellä on, kaikki tällaiset asiat pitää olla hyvässä kunnossa, jotta se käytettävyys on riittävä ja asiakaskokemus sitten kohdallaan. Ja tietenkin tässä sanomattakin selvää, mutta myös kaikki tietoturva-asiat ja tämän sorttiset asiat pitää olla niin kuin kunnossa ja sanotaanko palvelulupaus niin kuin eri suuntiin, jotta tämmöisen palvelun pystyy saamaan niin kuin aidosti käyntiin ja toimimaan.
No mitä tämä sitten tarkoittaa niin kuin PK-yritykselle tämmöinen näin, että tässähän on itse asiassa tässäkin mallissa on optioita ja mahdollisuuksia, että jos sulla on PK-yritys, joka toimii vaikka valmistavalla sektorilla, niin tämähän tarjoaa sen mahdollisuuden, että ei tarvitse välttämättä A, ensinnäkään olla omia resursseja kaikkien, vaan sä voit hyödyntää tällaisen digitaalisen alustan kautta hankkia tuotantokapasiteettia johonkin kohtaan, mahdollisesti niin kuin välttää sen, että ei ole itsellä niin kuin ylimääräistä kapasiteettia, että jos tarvitaan johonkin piikkihetkeen tai on joku tietty tilaus, johon tarvitaan lisää kapasiteettia, niin voi hankkia täältä sen täydentävän kapasiteetin. Tämä on todennäköisesti hiukan helpompaa kuin normaali alihankintakapasiteetin käyttäminen. Tämä pitäisi olla helpompaa, kitkattomampaa, ehkä myös vähän halvempaa, koska tulee se hinnoittelukysymys siitä, että mihin hintaan tällainen myydään. Että normaali alihankintakapasiteetin hinta, niin tässähän on kyse ylijäämäkapasiteetista, jolloin se hinnoittelun pitäisi huomioida se. Mutta sitten myös ihan tällainen skaalautuvuuskysymys ylipäänsä, että voiko tämmöisen palvelun kautta sitten niin kun viedä vaikka omaa liiketoimintaansa niin kun ulkomaille. Että pystyykö tämä tarjoamaan sulle tuotantokapasiteettia ulkomailla sikäläisen lainsäädännön sallimispiireissä ilman, että sun tarvitsee ottaa vastuuta tai selvittää asiaa, jolloin se voi niin kuin olla myös mahdollisuus tällaiseen niin kuin kansainväliseen laajentumiseen. Tässä on niin kuin monia vaihtoehtoja. No, PK-yrityksen kannalta alustatalous niin kuin eri muotoineen tulee muuttaa niin kuin kaikkien yritysten toimintaympäristöä. Ilmiöltä itseltään on vaikea varmasti suojautua, se vaikuttaa niin kuin joka toimialaan. Se, että millä aikajänteellä se vaikuttaa, kuinka voimakkaasti se vaikuttaa ja millä tavalla se vaikuttaa, niin nämä tietysti vaihtelee. On monenlaisia strategisia vaihtoehtoja reagoida tähän. Näin yksi on tietysti klassinen strutsistrategia, pääpensaaseen ja toivotaan parasta. Saattaa toimia ihan hyvin, voi pärjätä pitkänkin aikaa. Tässäkin on nähty ja ennakoitu nyt sanotaan viimeiset 5 vuotta jo alustatalouden tuloa. Ei ole niin kuin radikaalisti vielä muuttanut moneen paikkaan, mutta voi olla, että seuraavat 5 vuotta menee ihan hyvin strategialla. Sitten yksi toinen vaihtoehto voi olla semmoinen aktiivinen vaihtoehto, että ruvetaan aktiivisesti hakemaan ja miettimään, niin kuin, että mitä tämä tarkoittaa minulle niin kuin sellaisena niin kuin lisätoimintona. Että meillä on oma ydinliiketoiminta, mutta me pystytään niin kuin pitäytymään siinä, mutta tämä voi ehkä tarjota mahdollisuuden, että me voidaan hakea uutta liiketoimintaa tähän kylkeen. Me nähdään se digitaalinen transformaatio, se tulee, monet asiat muuttuu toisenlaiseksi, tehokkaammiksi, tulee uusia mahdollisuuksia, kun asiat on digitaalisessa muodossa. Mitä mahdollisuuksia tämä avaa meille? Mahdollisesti niin kuin datan hyödyntämisen ja jalostamisen kautta. Meillä voi olla omaa dataa, me voidaan ehkä käyttää meidän osaamista jonkun toisen datan hyödyntämiseen ja rakentaa siihen uuden tyyppistä palveluliiketoimintaa. Yksi keino lähestyä tätä on käyttää tämmöisiä erilaisia kanvaaseja. Mä käytän tässä esimerkkinä tämmöistä. Eli tässä on tämä ydinvuorovaikutus, se arvo, hyöty tuolla keskellä. Sitten meillä on tässä nyt verkostovaikutuksia, tuottajat, käyttäjät tuohon piirretty. Tulee se kysymys siitä ansaintalogiikasta. Mutta sitten täällä oikealla laidalla näkyy myös tämä niin kuin tiedon filtteröinti, suodattaminen. Eli millä tavalla me sitten pystytään tukemaan niitä käyttäjiä tunnistamaan niitä parhaita mahdollisuuksia. Mikä niin kuin välittää luotettavuutta, uskottavuutta, vaikkapa Airfast-tyyppisessä toiminnassa siihen, että kenen kapasiteettia mun kannattaisi nyt käyttää. Tuossa on useita eri vaihtoehtoja, mistä tiedän, mikä niistä on mulle paras. Ja sitten täällä on tämä tekniikkapuoli tietenkin, eli tekniset rajaresurssit, yhteistoiminnasta rajaresurssit, tarkoittaa suomeksi näitä sopimuksia, minkälaisia sopimuksia tehdään, miten hallinnoidaan dataa, minkä pelisääntöjen mukaan. Sitralla on tähän hyviä opaskirjoja, ehdottoman suositeltavia käytettäväksi apuna sitten, kun lähtee miettimään sit sitä, että no miten tätä datapohjaista liiketoimintaa lähtee kehittämään. Ja tässä on vielä tämmöinen kysymyslista sitten niin kuin itsearviointiin. Eli mitä sitten, niin kun lähdet pohtimaan sitä, että okei, meillä on oma yritys, meillä on tällainen näkemys meidän osaamisista, tässä on meidän asiakaskunta, voitaisiko me tehdä niin kuin jotain alusta maista bisnestä, datapohjaista liiketoimintaa mahdollisesti. Niin kyllä se tietysti kannattaa sillä tavalla rehellinen olla se lähtökohta, eli mikä on se todellinen ongelma, mitä sen alustan avulla voitaisiin ratkaista. Ja alusta tässä ei tarkoita sitä, että kaikkia tarvitsee itse rakentaa alusta, vaan että
että jos me halutaan vaikkapa hyödyntää CombiWorksin Airfast-tyyppistä niin kuin rakennelmaa, niin mikä se on se syy, miksi me mennään siihen? Mitä ne vuorovaikutukset on, mitä me halutaan saada aikaiseksi? Onko meillä mahdollisuus rakentaa uuden tyyppistä palveluliiketoimintaa? Missä meidän vahvuudet on? Ollaanko me hyviä luomaan arvoa, vai ollaanko me hyviä hinnoittelemaan sitä, kaappaamaan arvoa? Onko meillä kykyä globaaliin toimintaan? Ehkä voi olla iso kysymys. Ehkä pitää kysyä, onko kykyä kansainväliseen toimintaan? Voidaanko laajentua Baltian alueelle, mahdollisesti Eurooppaan? No sitten tätä kaikkea pohjustaa tietyllä tavalla tuo seuraava kysymyssetti, eli missä vaiheessa on tämä digitaalinen transformaatio? Onko me tehty niin kuin kotiläksyjä siltä osin, että yrityksen operaatiot alkaa niin kuin lähestyä semmoista niin kuin digitaalisen liiketoiminnan vaatimaa mallia? Tästä ehkä kuvaa tuo seuraava kysymys, että jos siihen pystyy jo vastaamaan, niin varmaan jonkunlainen vastaus on silloin tuohon digitaaliseen transformaatioonkin. Eli onko määritelty yhteistoiminnasta resurssista ja rajapinnat? Onko sellaisia olemassa? APEja ihan varmasti löytyy jokaisen tuotannollisen yrityksen tietojärjestelmästä kyllä, mutta löytyykö niitä sitten sen ulkopuolelta? Pystyykö liiketoimintaa skaalaamaan? On hyvä kysymys. Mitä se edellyttää? Miksi ei pysty? Ja sitten seuraava kysymys on varmasti haastava, mutta edelleenkin relevantti, eli onko datastrategia määritelty? Onko operationalisoitu se datastrategia? Mitä tarkoittaa datastrategia? Sitten tulee ehkä vielä tämmöisiä isoja liiketoimintaympäristöön liittyviä tsekkauskysymyksiä. Mitkä ovat yritykselliset tärkeitä liiketoiminnan ekosysteemejä? Mitkä on alustaekosysteemejä, jotka niin kuin näet, että on tässä toimintaympäristössä? Miten asemoit yrityksesi näihin ekosysteemeihin? Miksi asemoit sen näin? Pystyykö muuttuun ja muuttamaan toimintatapoja joustavasti? Tässä on tämmöisiä niin kuin tsekkikysymyksiä, joilla sitten voi niin kuin itsearvioinnin kautta miettiä, että miten niin kuin oma liiketoiminta suhtautuu tähän alusta- ja datapohjaiseen paradigman muutokseen. Ja sitten jos vedän tätä yhteen esitystä muutaman bulletin avulla, alustatalous on uusi paradigma, tämmöinen ajattelumalli, edellyttää oman toimintaympäristön muutoksen tunnistamista ja siinä tapahtuvien muutoksien myötä avautuviin tilauksien tarttumista. Ydinvuorovaikutukset, verkostovaikutuksien ymmärtäminen kriittistä ja miettiä se, että mikä se oma suhtautuminen niihin on. Osataanko me niin kuin miettiä tässä meidän liiketoiminnassa tämmöisiä? Yksi hyvä keino tällaisia on lähteä kehittämään erityyppiset kehittämishankkeet sitten sopivien kumppanien kanssa ja sitä kautta rakentaa sitä osaamista ja ymmärrystä omaan organisaatioon. Datapohjaiset liiketoimintamallit on mahdollisuus myös PK-yrityksille. Oman ydinliiketoiminnan lisäksi voi niin kuin syntyä uudenlaisia mahdollisuuksia semmoisille liiketoiminta-aihioille, sitten, joita niin kuin ehkä ei tullut hirveästi miettineeksikään. Pitää niin kuin muistaa se, että tämä data on uusi tuotannon tekijä, joka ei käytössä kuluja, voi jopa lisätä arvoonsa käytön myötä. Uudet ansaintamallit datan jakamiseen ja sen jalostamisen myötä. Tässä on, sanotaan, että niin kuin William Gibson aikanaan sanoi, että tulevaisuus on jo täällä, mutta se on vain jakautunut epätasaisesti. Meillä on sellaisia airueita olemassa, että, jotka kertoo jo siitä, että tulevaisuudessa meille syntyy niin kuin uusia liiketoimintamalleja, uusia palvelumalleja, mutta niitä ei vaan niin kuin huomata. Ne huomataan usein niin kuin jälkikäteen sitten paljon paremmin. Ja sitten se viimeinen kysymys siitä, että millaisia mahdollisuuksia alustatalouden datan hyödyntäminen tarjoaa PK-yrityksille, niin kannattaa muistaa ehkä, että PK-yrityksillä on usein erityistä osaamista omalla alallaan. Ja tämän osaamisen käyttö tämmöisessä skaalautuvissa ja digitaalisilla alustalla toimivissa mahdollisesti yhteistarjoamissa, niin se on varmaan sellainen niin kuin kasvun paikka ja mahdollisuus monille teille. Kiitän tästä huomiostanne. Toivon, että kompakti esitys herätti ajatuksia ja tarjoaa jatkossa teille mahdollisuuksia kehittää liiketoimintaa menestystä.